Oletko miettinyt, minne voisit mennä, kun kaipaus Lappiin tulee sydämeen? Oletko tahtonut lähteä lastesi kanssa helpolle ja lyhyelle luontoreitille? Laavulle nuotiotulien ääreen, joko kävellen, hiihtäen tai vaikka maastopyöräillen? Tahtovatko lapsesi laskea pientä mäkeä pulkalla samaan aikaan, kun odottelette nokipannukaakaon lämpenemistä? Tahdotko päästä luonnon ytimeen ja suomaisemman lähellä kaupungin keskustaa? Jos vastasit näihin kyllä tai muutenkin vaan, on Kauhealla sijaitseva Sikarämäkkä sinulle loistava valinta. Sikarämäkän laavua ylläpitää Suupohjan latu ja se sijaitsee Kauhajoella Keevelintien varrella. Sikarämäkän reitti on yhteen suuntaan alle kilometrin, joten perheen pienimmätkin jaksavat sen kävellä. Ihan pienimmät kulkevat hyvin kantorinkassa, repussa, potkupyörällä tai pulkalla.